Hienoa! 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 Hienoa!
Hyvä näin! Hyvä! Sun on unohdatte etuohi! Joo, näitä paikkaa se, että... Hei, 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 hei! Ei hätää, ei hätää! Hei! Jätä! Pistoi! Ole paikka uudestaan! Ilma Anton! Ilma Eliel! Ota etäisyyttä! Hyvä värimmin kunni! Hyvä! Hoppi! Hoppi! Souta pyydetään taaksepäin. Hyvä Matti, mukannu! Ei meitä ole nyt. Koska pistolla hyppennään eteenpäin. Hei, anna ne mukannu! Hei! Nautikaa pelaamisesta, ei ole kiinni. Anna Joonatan keskusta seuraa. Koska on vähän lähempää, sillä voi heittää. Hei Joonatan, vielä vaan! Hei Joonatan! Nyt Janilla paikka ottaa juoksi sinne linja taakse. Hyvä pisti. No niin, Janilla on sinne siniset mukaan. Kaikki on taas yhdessä kasaan. Loistavaa. Pelaa! Tätä kesteen. Ei, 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 ei,
Loistavaa! Upeita kunnit! Lisää tätä! Lisää tätä! Teo vaihto! Julius vaihto! Viko vaihto! Kuka Joona? Pitäis olla jo siellä leveydessä. Reino! Avaatte uuna! Elia tulee vielä. Vielä vaan Elia. Käänny jo! Levo Max! Alemmas keika, alemmas! Reino! Sitten ei valmiina seuraavasta. Sit Joonata heittää, johonkin kuulostaa. Kaksi pelattavaksi! Yes! Ilmaus!
Kupi ottaa! Ja Benttu! Kupi päin, te olitte keskikentällä!
valea puolta. Mikko mukaan! Anton! Anto vaihtoa! Rohme! Appa! Hereillä Mikko! Näätä palloa! Kato kaveri! Hereillä! Heemu! Anta keskusta! Hyvä yritys! Jeikko! Mitä pitää tehdä? Hereillä nyt! Patteri! Aina kautta Patteri! Aita keskemmälle! Vielä pallo! Vielä pallo! Vielä pallo!